Hello! Mä tein kuukausi sitten miten auttaa masentunutta videon. Ja mä kysyin teiltä vähän aikaa sitten mun viilteleminen videossa. Niin siinä videossa kysyin, että haluatteko toisen osan. Ja mä sanoin, että laittakaa peukut jos haluatte. Ja sinne tulee aika paljon peukkuja. Toi kuulostaa tosi tyhmältä. Mut kumminkin. Ja sit niin tosi monet sanoi siitä mun videosta, että se auttoi tosi paljon ja se tuntui tosi kivalta. Joten mä ajattelin, että mä haluaisin tehdä toisen osan. Ja jos te ette ole nähnyt tätä ensimmäistä osaa, niin mä laitan linkin tänne alas, niin voitte mennä katsoa sen ennen kuin katsotte tämän. Mä ainakin suosittelisin niin silleen. Mutta eiköhän aloiteta. Eli mulla on taas 10 näitä vinkkejä, miten voi auttaa masentunutta ja mitä kannattaa tai ei kannata sanoa tai tehdä. Ja ensimmäisenä mulla on, että älä ihmettele, jos masentunut eka niin kuin vaikka nauraa 5 minuuttia, sit 3 minuutin päästä rupee yhtäkkiä itkeä. Yleensä masentunut feikkaa tunteitaan, koska ei ehkä halua näyttää aina sitä surullista naamaa, niin voi olla, että on sille hehehe, mulla on tosi hauskaa, sit voi yhtäkkiä alkaa itkeä, kun tajuu sen, että en mä enää jaksa niinku feikata. Ja vaikka masentunut olisikin iloinen 5, 10, 15, kuinka minuuttia, kuinka kauan tahansa, niin ja se yhtäkkiä rupee itkeä. Ja vaikka silloin kun se on iloinen, niin kumminkin se sisäisin tunne on se, että silloin on tosi tosi paha olla. Masennuksessa on todella pitkä paranemisprosessi ja masennus ei missään nimessä sormia napottamalla parane. Et siinä kestää tosi kauan ennen kuin se ihminen paranee ja vaikka se ihminen olisi paranemiseen päin, niin tosi usein tulee takapakkeja silti. Ja kolmannen, mikä mun mielestä on just yksi ekstra tärkeimmistä asioista, koska tietenkin ihmiset on erilaisia, me ollaan kaikki yksilöitä, kaikilla on eri mielipiteet, kaikki haluaa erilaisia asioita, mutta ainakin mulla tää toimii tosi hyvin. Eli et jos masentunut itkee, niin älä yritä keksi sille tekemistä, vaan anna sen itkee. Totta kai on sellaisia ihmisiä, jotka mieluummin haluaa tekemistä, kun niinku vello siinä pahassa olossa, mutta sit yleensä kumminkin, jos sä niinku oot masentunut ja sulla on tosi paha olla, niin yleensä silloin, kun sua itkettää, niin sä vaan haluat itkeä. Joten älä yritä olla silleen, että no niin, nyt mä huomaan, että sulla on paha mieli, mennäänkö vaikka kävelylle? Vaan jos on paha mieli, niin anna sen niinku tulla. Mä oon itse ollut 9 vuotta masentunut ja tää on sisältänyt aika paljon sellaista, mikä ei ollut kauhean mukavaa. Ja mä oon lukenut tosi paljon artikkeleita niin kuin just siitä, miten auttaa masentunutta. Ihan vaan, että mun läheiset ymmärtäis niin kuin, ja osittain sen takia mä myös tein tämän videon. Toki sen takia myös, että te ymmärtäisitte paremmin masentunutta läheistä tai itseänne, jos te olette masentuneita. Ja yhdessä artikkelissa tosiaan luki näin, että halaa ja anna läheisyyttä, jos masentunut päästään lähelleen. Yleensä masentunuthan tarvii enemmän läheisyyttä kuin ei masentunut ihminen. Mä en oikeastaan itsekään tiedä, mistä se johtuu. Mä olin sanomassa sitä, että sen ei tarvi olla mikään poikaystävä tai tyttöystävä tai äiti, vaan se voi ihan hyvin niin kuin yhtä hyvin olla joku kaveri, joka antaa läheisyyttä. Halaa ja niin kuin muuten vaan niin kuin silittää tai niin kuin jotain, että se masentunut ehkä tuntisi olonsa pikkasen paremmaksi ja että se tuntee niin kuin olonsa tärkeäksi. Koska tosiaan se on masentuneelle yleensä erittäin tärkeää se, että niin kuin saa läheisyyttä ja halauksia ja sen sellaista. Ja vitonen. Masentunut suuttuu, loukkaantuu ja itkee yleensä helpommin kuin terve ihminen. Ja jos tämä masentunut itkee paljon, niin älä missään nimessä sano sille, että se on vaan sun tapa, että sä itket. Mulla on sanottu monta kertaa, tosi monet ihmiset on sanonut just sitä, että sä itket vaan sen takia, että se on niinku tapa. Mutta itkeminen ei ole koukuttavaa, toisin kuin esimerkiksi viiltely. Se on koukuttavaa, mutta itkeminen ei ole koukuttavaa. Että vaikka mä itken joka ikinen päivä, niin se ei tarkoita sitä, että mä itken sen takia, että se on niinku mun tapa. Mä en missään nimessä jaksaisi tai haluaisi itkeä, enkä kyllä kykeniskään itkeä, niin kuin jos ei mulla ole syytä. Ja älä myöskään yritä, että masentunut ei itke, vaan päinvastoin anna sen itkeä, koska se ei sit loppujen lopuksi auttaa. Number 6. Älä missään nimessä sano masentuneelle, että hei, miten sä voit olla masentunut? Sulla on tosi hyvä elämä, sulla on kiva äiti ja sulla on ihana perhe, sä asut kotona. Et sä voi olla masentunut. Ihminen, joka masentuu, masentuu riippumatta siitä, millainen elämäntilanne sillä on. Sillä ei ole mitään väliä, asuuko se kadulla, asuuko se kotona, asuuko se huvilassa, ihan missä vaan. Jos se masentuu, niin se masentuu. Tää vähän samaan asiaan liittyen just se, että älä sano ihmiselle tai niinku masentuneelle, että hei, sä et ole yhtään masentuneelta. Tai sille, että tänään sulla on parempi päivä varmaan, kun sä et ole itkenyt tänään. Tää jotenkin vetää mut raivon partaalle, jos joku sanoo näin mulle. Koska mä itse tiedän parhaiten sen, onko mulla mennyt paremmin vai onko mulla mennyt huonosti. Ja yleensä just niin kuin mä äsken sanoin, masentunut feikkaa aika usein, eli näyttää sitä ilosta naamaa, koska ei halua huolestuttaa. 7. Yritän mahdollisimman paljon pitää yhteyttä masentuneeseen ja niin kuin nähdä sitä tälleen ja puhua niin kuin fiiliksistä ja puhua siitä pahasta olosta. Ja vaikka joskus tuntuisikin siltä, että se masentunut ei yhtään piristy siitä, että sä yrität puhua fiiliksistä tai yrität lohduttaa sitä, kun se on surullinen, niin silti nämä kaksi asiaa, se, että sä niin kuin lohdutat sitä, jos se on surullinen ja puhut senkaan niin kuin masennuksesta, niin silti auttaa kaikista parhaiten
siihen oloon, vaikka se ei tunnu masentuneeltakaan välttämättä heti siltä, eikä sille, joka lohduttaa tai auttaa tai mitä vaan, mutta loppujen lopuksi kumminkin auttaa parhaiten. Ja tämäkin tietenkin on tosi niin kuin yksilöllistä, mutta jos just joku masentunut, jos on surullinen tai itkee tai mitä vaan, niin älä ignoraa sitä, älä niin kuin leike, että se ei itketä, älä leike, että se ei ole olemassa, vaan niin kuin tee asialle jotain, yritä parantaa sen oloa, koska se, että sä ignoraat sitä tai se, että siitä masentuneesta niin kuin tuntuu, että sä ignoraat sitä, niin mä voin sanoa, että se pahentaa tilannetta tosi paljon. 8. Vaikka masentunut asuisi sen poikaystävän, tyttöystävän, ystävän, äitin, isän, vanhempien, ihan kenen kanssa tahansa, niin älä niin kuin mieti silleen, että joo, että koska sä asuu sen äitin kanssa, koska sä asuu sen poikaystävän kanssa, niin se auttaa kaikessa. Mua ei tarvita tähän. Vaan päinvastoin ystävät on tosi tärkeitä masentuneelle ihmiselle. Masentuneelle on välillä nimimerkillä kokemusta on. Mulla on paljon helpompi esimerkiksi puhua mun niin kuin läheisille ystäville mun tunteista kuin äitille, koska mulla on sellainen tietty suojeluvaisto, mä yritän suojella äitiä, mä näytän sille mun tunteita ja mä en puhu niin kuin sille mun tunteista, vaan mä niin kuin enemmänkin sit puhun äitille, mä puhun niin kuin Jennille ja Hannalle, koska se niin kuin auttaa mua parhaiten, koska se on helpompi välillä puhua niin kuin tosi läheiselle ihmiselle, mutta ei silti liian läheiselle, ei niin kuin sille kaikista läheisimmälle ihmiselle. Ja tää liittyy vähän samaan juttuun, että vaikka tää masentunut asuisi just jonkun kanssa, niin ja se olisi niin kuin aina vaikka paikalla, niin jos se masentunut pyytää sun apua, tai niin kuin sanoit, voitko tulla käymään, tai pyytää jutella sunkaan, tai soittaa keskellä jotain, mitä vaan, niin älä niin kuin mieti silleen, että hei, sulla on se sun jätkä, sulla on se sun äiti, sun isä, sun kaveri, siis ihan kuka vaan, elämän kumppani, ihan sama kuka, mutta sulla on se, että kyllä se niin kuin auttaa sua. Mä voin sanoa, että masentuneen ei pyytäisi sun apua, koska masentuneen on muutenkin vaikea pyytää apua, niin se ei todellakaan pyytäisi sun apua, jos ei sitä oikeasti tarvisi. Ja toiseksi viimeinen, eli 9. Oo empaattinen ja kuunteleva, äläkä yritä neuvoa. Tällä mä siis tarkoitan sitä, että just se, että oon empaattinen, varmaan suurin osa tietää, mitä empaattinen tarkoittaa. Ja että se on paljon tärkeämpää se, että sä oot se kuunteleva osapuoli kuin se neuvova osapuoli. Että jos mä sanon sanoa, että mulla on tosi paha olla ja mulla tekisi mieli itkeä, niin älä oo silleen, että älä nyt sinä kuule sille itke, vaan yritä piristyä. On mieluummin silleen, että no itke, tai niin kuin, kyllä mä ymmärrän sua. Tai jos se ei ymmärrä, niin voi olla vaan hiljaa tai halata tai niin kuin jotain. Mutta se neuvominen oikeasti voi tuntua niin kuin ihan liian raskalta. Ja taas itkemisestä, mutta itkeminen on tosi iso osa niin kuin tätä masentunutta elämää, masentuneen elämää. Eli siis jos masentunut itkee, niin älä mieti silleen, että no, toi nyt itkee aina. Vaan jos se masentunut itkee, niin se ei itke sen takia, että se itkee aina. Tää on vähän sama kuin se, joka oli, mistä mä puhuin aikaisemmin. Vaan silloin, jos masentunut itkee, niin periaatteessa sun pitäisi ottaa se hyvänä, niin kuin jos se itkee sun seurassa, koska se tarkoittaa A, sitä, että se luottaa suhun, ja B, se tarkoittaa sitä, että sillä on tosi ahdistunut ja huono fiilis. Mut tuli mieleen, kun mä puhuin tästä läheisyydestä, että pitää antaa läheisyyttä, minkä mä löysin tästä artikkelista, niin mulla tuli mieleen se, että mä pelkään antaa läheisyyttä, ja vaikka masentunut olisi niinku käpertynyt niinku ihan itteensä tai tuntuu, että se olisi tosi niinku, jos se olisi eristäytynyt niinku koko muusta maailmasta, niin älä silti pelkää antaa sitä läheisyyttä, älä pelkää halaa, älä pelkää niinku olla siinä, vaan päinvastoin. Ja vaikka tuntuu siltä, että niin mä en nyt saa koskea tuohon masentuneeseen, että se ei halua sitä, niin mä voin sanoa, että luultavasti se masentunut just päinvastoin se haluaa ja tarvii sitä, että niin se saa sitä läheisyyttä. Mä toivon, että tämä video auttaa ainakin edes yhtä teistä, koska se olisi tosi kiva. Ja mä toivon, että se auttaa teitä ymmärtämään läheisiänne paremmin, jotka on masentuneita, tai itseänne, koska se on tosi tärkeää oikeasti. Niin monet on masentuneita ja se on tosi tärkeää, että siihen niinku puututaan. Kiitos tosi paljon, kun te katsoitte tämän videon. Muistakaa, jos tykkäsitte, niin painakaa peukut ylös. Ja voitte kommentoida, mitä mieltä olitte tästä videosta tonne kommenttiboksiin. Ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!